Se, mitä me pyrimme tekemään opetushallituksesta meidän rooliin kuuluen, on se, että uusissa opetussuunnitelman perusteissa me tulemme määrittelemään laaja-alaisia osaamisen taitoja, johon ilman muuta kuuluu sellaiset taidot, joiden oppimisessa tarvitaan nykyaikaista teknologiaa, siis tieto- ja viestintätekniikkaa. Se on se väline, mikä meillä on. Toki sitten täydennyskoulutuksen määrärahojen suuntaamista siihen suuntaan ja totta kai asian esillä pitämistä. Me rahoitamme erilaisia oppimisympäristöhankkeita ja laitehankintoihin liittyviä hankkeita, jolla pyrimme sitten tukemaan sitä kentän työntä siihen oikeaan suuntaan. Avaatko hiukan tuota opetussuunnitelmien kehittämistyötä, että millä tavalla nämä suunnittelijat ja kehittäjät saavat ikään kuin tietoa sieltä ruohonjuuritasolta? No meillähän on tietysti jatkuva yhteyskenttään, niin opettajiin, rehtoreihin kuin ylläpitäjien edustajiin. Ja toki tämän opetussuunnitelman perustetyön taustalla on tehty vahvaa selvitystyötä tutkimuksiin, selvityksiin, arviointeihin. Ja toki me sitten olemme saaneet tietoja myös meidän omien kehittämishankkeiden kautta. Ja sitä kautta on muodostettu sitä kokonaiskuvaa, miltä se maailma näyttää ja mihin maailma on menossa. Ja sitten tässä perustetyön yhteydessä meillähän on mukana valtava joukko ihmisiä. Tällä hetkellä yli 300 ihmistä taitaa olla tekemässä töitä esi- ja perusopetuksen opetussuunnitelman perusteiden eteen. Eli kyllä siellä on vankka kytkentä tuohon kenttään ja siihen todellisuuteen, missä siellä eletään. Edellisellä hallituskaudella tehtiin laaja selvitys siitä, miten TVT saadaan kouluihin, mutta se ei edennyt. Miksi? No sitä en osaa sanoa. Ehkä iso syy oli se iso kustannus, joka sitten sieltä kaikkien suunnitelmien jälkeen oli. Mutta ei voi sanoa, että ei asiat etenisivät. Ehkä ne suunnitelmat niin koottuna eivät edenneet, mutta joka tapauksessa monet asiat ovat työn alla. Jos me ajattelemme, että ylioppilastutkinnon sähköistämistä ollaan viemässä eteenpäin, me pyrimme viemään perusteiden kautta oppimiseen entistä vahvemmin nykyaikaista tieto- ja viestintäteknologiaa, keskustelu siitä, minkälaisia laitteita kouluissa pitäisi käyttää opettajien koulutuksesta. Että monella rintamallahan nyt työ on meneillään ja keskustelua käydään. Juuri tänä aamuna uutisissa todettiin, että IT vie esimerkiksi energiaa aivan hurjat määrät, tällä hetkellä 10% kaikesta energiakulutuksesta. Kun ajatellaan kuntien päätöksiä, kilpailutusta, hankintalakia, niin minkälainen haaste on tämän teknologian tuominen kouluihin? Siihen liittyy monenlaisia haasteita. Siihen liittyy nämä taloudelliset haasteet. Pitää tietysti olla se näkemys siitä tarpeellisuudesta. Eli ensimmäiseksi puhutaan tietysti siitä, että mitkä on koulutukseen tulevat määrärahat yleensäkin, vaikkapa paikallisessa päätöksessä. Ja sitten koulutuksen sisällä, mihin sitä rahoitusta sitten käytetään. Pitää olla se näkymä siitä, että me elämme siinä ajassa, jossa tämä nykyaikainen teknologia on oppimisessa mukana ja etenkin tulevaisuutta varten se on tärkeä näkökulma. Ja ratkaisut täytyy olla tietysti sillä tavalla, että tehdään askel askeleelta ratkaisuja, jotka sitten tukevat tätä. Ja totta kai sitten tullaan näihin teknisiin ongelmiin, osaamisen ongelmiin, ja niitä kaikkea pitää ratkoa askel askeleelta. Ei niin, että jäädään odottamaan, että jostain tulisi joku iso kansallinen päätös tai iso ylimääräinen satojen miljoonien rahaa, vaan itse asiassa jokaisen ylläpitäjän pitäisi huolehtia askel askeleelta asioita eteenpäin ja valtiovalta sitten tukee siinä.